Clarion Hotel Helsinki Airport ja Esteetön huone 1022 täällä 10. kerroksessa. Ihana kulma huoneista, josta avautuu ensinnäkin näköala tonne lentokentän puolelle ja kiitotielle. Tätä voisi ihan vaan tauotta tuijottaa, kun koneet siellä lähtee. Mukavan tilava huone. Täällä on kaksi erillistä sänkyä, 60 senttiä korkeita. Saa siirreltyä, koska on siirrettävät yöpöydät, niin voi siirrellä miten haluaa. Sitten täällä on tämmönen tuon vedenkeitin ja sitten täältä laatikostosta löytyy minibaari vetämällä. Ja sitten tännekin mahtuu hyvin, täällä on yksi tuoli. Pystyisi yhdistämään naapurihuoneeseen, eli connection room siinä. Ja sitten täällä on pöytätaso, pistokkeita on mukavasti vähän eri puolilla huonetta ja ihan hyvällä korkeudella. Tuoli on siirrettävä. Sitten täältä eteisestä tultiin sisään ja täältä löytyy kaapit, jotka aukeaa painamalla. Ja sitten kylppäriin pääsee tää. Tämäkin on mukavan tilava. Pienen pieni kynnys ovella. Suihkuseinä taittuu pois tieltä tänne päin, jos se on tuossa tielläpöntölle mennessä. Suihkutuolia täällä ei ole valmiina. Mä oletan, että respasto pyytämällä saa. Sitten on pönttö, 48 senttiä korkea, tukikaiteet molemmin puolin. Pidä suihku, joka menee automaattisesti päälle tai avaa hanan automaattisesti, vaikka täällä kaukana lavuaarista onkin. Ja sitten lavuaarin alla ihan hyvin tilaa, ei ole liian syvä lavuaari. Tää voi toki olla joillekin hankala, kun tää on tämmönen vähän korkeammalla pöydän pinnasta sijaitseva tämä, mutta kaiken kaikkiaan tää on aivan ihana hotelli.